Moikka! Tervetuloa meidän kanssa lämmittelemään. Meillä on täällä Reetta ja sitten Suski. Otetaan semmoinen hyvä alkulämpö, jotta voit lähteä sitten tekemään lihaskuntotreeniä. Tai sitten vaan venyttelemään. Ota ensin sun jalat vähän leveämpään haara-asentoa. Kädet vyötärölle ja aloita painonsiirto puolelta toiselle. Voit tehdä ihan omaan tahtiin. Sen ei tarvitse olla just tää tahti. Mutta ajattele, että sun polvet varpaat on ulospäin saman linjaan avattuna. Polvissa mahdollisimman vähän kiertoa. Anna sun jalkojen pumpata alas ylös. Pikkuhiljaa, ehkä vähän isomman liikkeen. Lähde hakemaan sinne samalla hartian pyöräytys ympäri. On helpompaa ehkä pyöräyttää hartiaa aina vastasuuntaan. Totta kai voit tehdä sen myös aina menevään suuntaan. Anna sun hartia pyörähtää koko liikerata. Käytä lapaa rutussa ja melkein olkapäätä korvassa. Samalla liikkeellä jatkat. Ja annat sun käden lähteä pyyhkäsemään tukka hyvin liike. Vähän kyynärpäätä edellä. Tunne, miten lapa liikkuu isommin. Ihan täsmälleen sama liike jatkat. Ja jos se tuntuu hyvältä, pyri ojentamaan koko sun käsi ympäri. Isolla kaarella. Koko liikerata. Ja oma tahti muistat sen. Käden voi myös pitää nyrkissä. Se ehkä tuntuu joskus mukavammalta kuin avonainen käsi. Alkaa olkapäät lämmetä. Ota sun jalat jatkaen samaa liikettä. Tuo kädet sun rintakehälle. Ja työnnä suoraan linjaa ristiin. Sun katse voi mennä vähän mukana. Tai sitten voi pitää katseen eteenpäin, jos se tuntuu sun mielestä miellyttävämmältä. Tässä helposti lähtee lantio kääntymään, polvet kääntymään. Joten tarkastaa, että sulla pysyy edelleenkin polvet varpaat ulospäin. Linjat on hyvät. Alkaa tulla lämmin. Sama liike jatkuu. Nostat sun käden suoraan kasvojen edestä yläviistoon. Ota mahdollisimman pitkä kurotus. Ja annat sun yläselän lähteä pyöristymään aavistuksen verran venytykseen mukaan. Rinta kääntyy kevyesti puolelta toiselle, mutta ajatella kuitenkin enemmän sitä venytystä sinne leveeseen selkälihakseen. Hyvä, täsmälleen sama liike jatkuu jaloissa. Työnnä vähän enemmän pumppaavasti molemmat kädet samaan suuntaan. Ja anna sun peukalon osua olkapäähän. Kyynärpäät pikkasen takalinjaan. Niin, että sä saat vähän rintakehää auki samalla. Hengität rauhassa ja muistat, että oma tempo on paras tempo. Täsmälleen sama liike jatkuu. Otetaan vähän käsiä välillä alas, ettei tarvitse koko ajan puskea ylöspäin. Rentouta sun kädet ja heilauta ne puolelta toiselle. Sulla on painavat kädet. Eikä keskivartalo pysy tiukkana, jalat pysy liikkeessä. Tämä ylävartalo on aika kevyt, painovoiman mukana liikkuen. Jatkat samaa liikettä ja työnnät lantiota kevyesti taakse. Vatsa vähän sisään tukemaan selän kaarta. Ja kosketa sun peukalolla sun hartiaa. Ota rintarankaan kierto, joka tuntuu mukavalta. Jos se tuntuu tosi hyvältä, voit ehkä vähän pidentää sun liikeratoja ja viedä pikkurillia pidemmälle takaseinään. Tämä vaatii vähän tilaa nyt olohuoneessa. Sulla on tällä hetkellä hartia sisäkierrossa. Joten tehdään tämä sama liike vielä niin, että käännät sun kämmenen ylöspäin. Ja kosketaan pikkurillillä sun hartia. Ja näin me saadaan ulos kiertohartia. Se on se meidän tärkein liike lähestulkoon kaikille. Muutama vielä. Golf swingi. Hyvä. Tuo kädet vyötärölle. Ala sun jalkojen kanssa astua viereen. Se voi olla vähän semmonen niijaava liike. Tunnet, että sä teet edelleen niin bounceja alas ylös käyttäen jalkoja. Tuo sun kädet eteen. Ja vedät yhtäaikaisesti molemmat kädet taakse. Ikään kuin kulmasoutu.
ja lämmittelet sun yläselkää. Rutista kädet sinne taakse. Tunnet, miten rinta kevyesti venyy auki. Hartian etuosa. Hengitetään. Pysytään sitä rytmissä koko ajan. Hyvä. Ota sun kädet jatkaen samaa liikettä. Mutta nosta ne vaakatasoon, hartialinjan alle. Käykö leveä souta? Näin me saadaan vähän enemmän lämpöä vielä sinne lapaväliin, lavan lähettäjiin, yläselkään. Hyvä. Muutama vielä. Jatketaan meidän sivuviereen liikettä. Ja tuot sun kädet sinne oikealle puolelle. Ja vie ne toiselle puolelle. Eli vasemmalta oikealle, oikealta vasemmalle. Perutetaan vähän se. Huomaa, nyt kun sulla on siellä iso heittokaari, niin kokeiletkin vähän viedä sitten pidemmälle alas. Rutistaa vatsaa. Koskettaa kevyesti sun ulkoreittä kämmenillä. Jos tää ei ole sun liike, haluat pikkasen keventää tätä hartioita painaa, niin tuossa on kädet ikään kuin alemmas. Kosketat vähän sen alempana, mutta silti löydät sen niijauksen sieltä vielä. Mennään vielä muutama. Hyvä. Iso heitto. Hyvä työ. Sama liikesuunta jatkuu. Tuo kädet taas vyötärölle. Ja nosta sieltä kantapeppuun puolelta toiselle. Huomaa kantapeppuun liikkeessä se, ettei jousta alhaalta ylös. Ikäänkö nouset sun lantion päälle, jalkojen päälle. Ylävartalo linjaa sinne lantion päälle myös. Kantapeppuun me saadaan vähän takareisiin lämpöä koukistamalla jalkaa taakse. Ihan täsmälleen sama juttu. Tuot kädet eteen ja nostat kulmasoudun sinne kapeena. Nyt alkaa jo pikkasen tulee semmoinen olo, että lämpö levii. Hyvä. Muutama vielä tänne alas vai mitä? Kyllä. Hyvä. Täsmälleen sama juttu. Jatkat liikettä. Nostat sun kädet sinne pystyyn. Vaakatasoon tarkoitan. Ja anna rutistuksen lapaväliin. Nyt sulla on siellä aika hyvin rentohartia, niska pitkänä, ikään kuin pää, selkäranka jatkaa linjaansa. Okei, samat kannat jatkaa, mutta nosta vielä vähän tehoja lisää, lämpöä lisää, nostamalla sun kädet ylhäältä alas. Nyt sulla on mahdollisuus tehdä tää vähän vielä kevyemmin, ikään kuin nyrkkeillä ylös alas. Tää on oikein hyvä versio. Jatkatko sä tätä? Joo. Tai sitten pyrität pitää sun kädet mahdollisimman suorana. Vipuvarsi on aika voimakas. Ja joudut kannattelemaan sun vartaloa taas pystyssä vatsalihaksi. Mennään vielä muutama näin. Noin just. Me jatketaan liikesuuntaa edelleenkin näin. Voit tuoda ehkä kädet pyötärille välillä. Ja nostat samasta liikkeestä polven ylös. Nyt huomaatkin, että sun polvi on aika leveästä haarasta. Polvi nousee ikään kuin omalle puolelle. Irrota vaan kädet ja tuo kosketus sinne vastakkaista polvea kohden. Mulla on aika loppusuoralla. Saa olla vähän hengitystä jo ylhäällä. Hyvä. Tässä on sulle vähän kevyempi versio. Mutta anna sun rintakehän pienesti kääntyä aina nousevaan polvea vasten. Jousta tukijalkaa, jotta sulla pysyy siellä hyvä linja jaloissa. No niin, sitten ne viimeiset. Jos haluat, suorista kädet ja jälleen kerran mieti sitä ylävartalon kannattelua. Hyvä. Sillä tavalla se menee. Vielä viimeiset. Kädet on muuten aika painavat sitten, kun ne alkaa tässä suorana liikkua. Ajattele sitä sun yläselkää. Pidä ne kädet liikkeessä koko keholla. Hyvä. 4, 3, 2, 1. Tuo jalat lattiaan, ravistele vähän sen. Ja pyöräytä hartiat taakse.
Ota vähän leveämpi haara. Näin. Ja vie sun paino oikealle. Joustat ihan vaan. Me voidaan vaikka laskea. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ja vaihdetaan puolta. 8, pitkä jalka. Sisäreisi, takareisi ottaa kumpaan. 4, 2, 1. Jalat tasan, polvet, varpaat, sama linja. Rullaa sun jalat yhteen ja ylävartalo ylös. Hyvät potkut vielä. Mä luulen, että me ollaan valmiita ottamaan treeni. Nähdään kohta.